Oikein hyvää iltaa ja aamua. Pölinää saunassa. Jälleen kerran. Ja nyt jopa ihan kotisaunassa pitkästä aikaa. Eli oman taloni, tai siis asuintaloni saunassa. Täällä en ole ollut varmaan nyt 2 tai 3 viikkoa, mutta tulee muuttumaan. Mä haluan käydä täälläkin. Mut joo. Tällä kertaa aiheena olisi RSN-upi. Mehän kaikki tunnetaan tämä hieman ehkä villiintynyt nuori poika, nuori mies ehkä enemmänkin, joka tykkää läträtä alkoholilla ja jolla käy sitten vieraana vähän eriskummallisia ystäviä. Ja mä haluaisin kertoa mun mielipiteeni upista nyt niinku ihan täysin kokonaisuudessaan, että mut on saatettu nähdä useampaa otteeseen nyt viime aikoina varsinkin niin upin live-striimeissä kommentoimassa siellä ja kongailemassa sitten muiden seassa. Ja siis mun mielestä upi on hauska. Se on hauska kännissä, se on hauska selvinpäin ja se on niinku, sitä on hauska seurata yksinkertaisesti. Mutta sitten on just näitä asioita, mistä nyt niinku, tämä meidän internet-yhteisö, pieni yhteisö, upi-yhteisö, on alkanut olla vähän huolissaankin sitten upista että, ja sen käyttäytymisestä ja siinä, että sillä ampuu monet asiat yli, varsinkin se viinan käyttö. Ja sitten myös ne, että minkälaisia niitä hökäleukkoja se päästää sinne sen asuntoon. Ja nyt tämä viimeisin keissi, mikä on oikeastaan sopisi semmoiseenkin aiheeseen kuin YouTube-draama, oli se, kun se lähti. En nyt ihan tarkkaan muista, mihin kaupunkiin se lähti. Oliko se Kouvola vai joku? No se oli joku kuitenkin hyvin pitkällä niin upilta kuin sit Marko Repairsilta, joka sit viime kädessä lähti sen sieltä kaupungista hakemaan. Siis siitä isot dropsit, propsit Markolle, että oli ainut oikeastaan kuka sit siitä jengistä, joka sitä seurasi, siis upia seurasi, niin lähti sitten ihan oikeasti hakemaan. Ja sille kiitos myös, joka ne bensat suostui maksamaan. Et pienistä summistahan siinä ei puhuttu. Että joku ihan oikeasti laittoi rahaa siihen, että tupi haetaan sieltä kotiin. Niin se oli ihan mieletön juttu. Siis niin kuin hyvyydessä periaatteessa. Ja tää oli aika hyvä, että melkein tämä koko juttu niin lähetettiin live-striiminä upin kännykästä tai sitten videopätkinä Marko Repaisen kanavalla. Ja se on hyvin mielenkiintoista seurattavaa. Mä en ole ihan varma, onko niitä enää, varsinkaan niitä live-lähetyksiä. Jos on, niin ne löytyy sieltä RSN-upi-kanavalta. Tosiaan, kun Marko sitten lähti ja upi alkoi lähettämään striimiä, kun se istui Markon autossa, pakettiautossa. Ja kehu sitä, kun alfa-isännyys Marko Repais tuli hakea sen, pelastamaan sen ja viemään kotiin. Se oli semmoinen niin kuin sydäntä lämmittävä hetki. Tosiaan, koska me puhutaan tosi nuorista kaverista, ja joka niin kuin hakee kokemuksia välittämästä oikeastaan siitä, että mitä ne on tai minkälainen vaara niissä on. Et nyt se oli mennyt kaverille, joka oli sitten saanut jonkunlaisen alkoholista jonkun psykoosin siellä, ja siinä oli hyvinkin vaaratilanteessa, että se napsahtaa se ukko sillä tavalla, että se tekee upille jotain. Niin upi lähti sieltä sitten pois ja meni ravintolaan, ja siellä sitten oli näitä upin tunnistaneita muita hökäleukkeleita, jotka sitä sitten juotti siellä känniin, ja upihan ottaa silloin, kun tarjotaan. Sitten jossain vaiheessa tosiaan niin Repairs otti sen autoonsa, tai tuli hakea sen, ja sitten ne lähti
kohti UPin kotikuntaa. Se on, siis UPi oli niin kuin tänäänkin itse asiassa aamulla, tänään on, onko nyt kolmas päivä, siltä tuli hyvää semmoista aamuläppää, kun se heräsi siinä joskus 10-11 aikaa ja puhuu siitä, että on alkoa lähdössä, että siellä on odottamassa lahjoituspaketti, siis alkoholia, alkon tuotteita. Ja se siinä sitten lopulta, kun se sitten sinne pääsi, niin sieltä tuli vähän päälle 100 vai ellei 200 € arvosta juotavaa. Joku samppaniopullo ja sitten sakea, mitä se on, riisiviinaa. Mutta anyways, siinäkin täytyy miettiä, että ilmeisesti nämä UPin tukijat on melko varakkaita. Ja siinä kohtaa pitäisi sitten muistaa se, että se raha, mitä sulla on, niin sen pitäisi myöskin niin kuin tuoda mukanaan vähän semmoista vastuuta ja vähän ymmärtämystä siitä. Mutta niin se, että annetaan tuommoiselle hyvin nuorelle ihmiselle alkoholia lahjoituksena melkein 200 € edestä, niin kertoo siitä lahjoittajasta kyllä niin kuin epämiellyttävän asian. Siis ihan kivahan tuommoinen olisi tolleen noin, mutta kun me puhutaan UPista, jolle se alkoholi ei ole mikään, niin kuin, se ei ole mikään helppo juttu. UPi kun juo, niin se juo kauan. Silloin sitten niitä putkia ja anna sille sitten sakea. Tuommoiselle ihmiselle, on se sitten UPi tai kuka tahansa, niin kyllä kertoo jotain. Se oli tyhmä teko. Todella tyhmä teko. Ehkä mieluummin sen olisi pitänyt laittaa se donatena ja vaan PayPaliin, kun tehdä se noin. No joo, sit se lähti, se kertoi, että silloin on tulossa vieraita ja vieraita, joita se ei ole ilmeisesti koskaan ennen nähnyt. Ja niitä oli tulossa sinne enemmän kuin yksi henkilö, sen omaa asuntoa. Niin tääkin on just sitä, niin kuin, että UPi haluaa uusia ystäviä, mutta jos niin kuin se idea on se, että sinne mennään niin kuin ilmeisesti ryyppäämään ja vähän niin kuin karkeloimaan UPin kanssa, niin se ei ole se paras. Mä en tiedä, onko näin, mutta mä epäilen, että se on tämmönen hökälejengi, joka sinne on taas kerran menossa. Niin sanokaa, jos on väärässä, ja toivon, että olen väärässä ja pyydän anteeksi, jos olen väärässä ja olen haukkunut nyt tuntemattomia ihmisiä minäkin sitten. Anteeksi. Mutta jos olette hökäleitä, niin haistakaa paska. UPi on niin kuin oikeasti sellaisessa tilassa, joka tarvitsee sitä väliintuloa. Tuossa oli yksi tapaus, kun UPin äiti meni sinne sen luokse, sen asunnolle. Ja meni häätämään siellä muutaman hökäleen, jotka käyttää aineita. Ja tämän videon riuppaajan kommenteissa sit luki, että typerä äiti, kun menee aikuisen miehen asuntoon ja häätää sieltä aikuisen miehen ystäviä pois. Kun tässä nyt nimenomaan oli tarkoituksena se väliintulo, jota tarvitaan ihan oikeasti UPin kaltaisten ihmisten hoitamisessa kuntoon. UPi juo itsensä hengiltä, jos ei siihen nyt niin kuin puututa ihan oikeasti. Ja se ei auta se, että sinne menee niin sanottuja supporttikavereita juomaan sen kanssa. Se on niin kuin aivan älytöntä. Mä haluan, että UPi tosta tervehtyy. Mä en vaadi siltä missään nimessä, että siitä pitäisi tulla joku absolutisti. Mutta nyt tällä hetkellä, niin nyt pitäisi alkaa sitten se pitkä suora, että nyt ei enää oteta sitä alkoholia, vaan nyt ollaan pidemmän aikaa ilman. Katsotaan, miltä se maistuu, ja sitten kun ottaa vähän se jatkossa kaljaa, niin se on varmaan ihan kivaa. Silloin ei tarvitse enää ryypätä sitä paria kappaletta 24 päkkiä illassa tai viikonlopun aikana.
nyt täytyy laittaa näitä rajoja. Mä tiedän itse helvetin hyvin, mistä mä puhun, koska mä olen kuitenkin ilmeisesti myöskin alkoholisti. Varmaan olenkin, koska mulla on sen kanssa ollut ongelma silloin, kun mä olin se upin ikäinen. Upi muistuttaa minua hirveän paljon. Mä näen sitä nuorta Dyloa, joka Irkissä aikoinaan reahui ja kännäili aika urakalla. Et meillä oli siellä sellainen kulttuuri Vares Vii-kanavalla Irknetissä aikoinaan, että siellä sitten viikonloppuisin ryypättiin oikein kunnolla ja oli hauskaa kyllä. Ja nyt on tullut tämä striimi tavallaan korvaamaan tätä irkkisysteemiä. Et mä ymmärrän sit upia. Mä näen siinä paljon sitä, mitä minä tein, mutta se, mullakaan se ei koskaan mennyt noin älyttömäksi. Irkkipuolella kuitenkaan niinku jengi ei käynyt hirveästi toistensa luona. Kyllä ne kävi joo, mutta niinku, sanotaan näin, että nimimerkit oltiin tunnettu useamman vuoden ajan ennen kuin sitten lähdettiin niinku kolkuttelemaan toisten ovelle, että voidaanko ryypätä yhdessä. Et niinku, semmoisia, niinku, mikä tämä on nyt tämä nykymeininki, niin tämä on vähän liian äkkistä ja upin kaltaiselle tyypeille niin tosi vaarallista. Ihan terveyden ja sitten myöskin sen psyykkeen takia, koska liikaa kun läträtään viinalla, niin siinä ajoo pää. Minä en itse lätränyt viinalla juurikaan. Mä oon ollut aina niitä kaljahemmoja. Mutta anyways, kuitenkin. Ja tämmönen mielipide mun tosiaan on upis. Mä haluaisin teiltäkin kuulla niitä rehellisiä mielipiteitä. Tiedän kuitenkin, että osa teistäkin upia seuraa aktiivisesti. Onko se hauskaa vaan, että se siellä ryypiskelee ja oksentelee lattialle ja kaatelee psykoosikänneissään tietokoneita ja itkee sitten seuraavassa striimilähetyksessä, mitä on mennyt tekemään. Saa siellä turpaa hökäleiltä. Kun se ei ole niinku, kun upi nyt niinku vaikuttaa aika okei tyypiltä näin niinku selvinpäin ja sit semmoisessa pienessä hiprakassa. Mut sit kun se sekoilu alkaa, niin silleen niinku on rajoja ennen kuin se jätkä sammuu. Tai joku sammuttaa sen. Niin tää on nyt se. Onko se sit se hieno juttu? Vai olisiko se kiva, että tähän niinku puututtais vähän kovemmalla kädellä? Entäs puhuu jopa upi vanhemmille tästä niinku, että mitä me nähdään ja mitä me tiedetään. Kun että vaan niin kuin annetaan tilanteen kehittyä ja katsellaan vierestä. Kun jossakin vaiheessa tulee sitten se video tai tieto, että upi on kuollut sydänkohtaukseen tai alkoholimyrkytykseen tai johonkin muuhun. On saanut joltain turpaa tai on ottanut yliannostuksen viinaa tai huumeita, mitä hökäleet on sille tarjonneet. Ja niin kuin, tämä on meinaa hyvin lähellä. Tämä on hyvin lähellä. Et upihan sanoo aina sitä, että kyllä se niinku, että kyllähän tässä niinku, että ei se nyt, että jos mulla on vähän viikon putki, niin kyllähän tässä hengissä ollaan. Mutta kun se ei ole se, mitä pää sanoo. Ja kropassa niinku varoitusmerkkejä ei aina näe, kun se tapahtuu sitten. Et niinku, mä haluaisin itse puuttua siihen, mä en tiedä miten. Et niinku, mä puutun mielellään niinku sitten joukkona. Osallistun siihen toimintaan, että saadaan upi niin ruotuu tavallaan, että saa elämästään kiinni ja näkee jotain muutakin kuin sen viinan ja toheloinnin. Ja justiin se, että saataisiin niistä hökäläkavereista eroa, koska se on yksi iso asia. Kun upi on, se on... Miten mä olen niin kuin tulkinnut sitä, varsinkin miten se oli tuossa Marko Repassin kanssa, se Marko Vanhasen kanssa, kun Vanhanen oli siellä sitten yön, vai oliko jopa pari yötä, niin kuin upin seurana ja katsoi vähän, niin kuin, että miten upi siinä touhottaa, koska se silloinkin sitten koko ajan joi. Mutta niin kuin ilmeisesti vähän iisimmin, kun Marko oli siellä. Mä näin siinä tavallaan niinku niiden yhdessä olossa niinku sellaisen ää,
mä en tiedä, onko se niinku lemmen kaipuun. Siis semmoisen niinku semmoisen niinku rau niinku että hei, että mä oon tässä, että niinku sanotaan, että paijaa mua, että niinku se on sanookin aina niille. Mut kun se useimmiten se tarkoittaa sitä ihan oikeesti. Mä en tiedä, että onko tässä, mä ajattelin aluksi silloin, kun mä rupesin Upia seuraamaan vähän niinku enemmän, niin mä ajattelin silleen, että tämähän on niinku vanhempien osalta täysin väärin ymmärretty lapsi. Että et se on saanut sielläkin varmaan sitä lempeyttä ja rakkautta, mutta se on saanut sitä sillä tavalla, mitä Upi ei ole pystynyt rekisteröimään. Se ei ole niinku tuntenut sitä sellaiseksi, kun se on tarkoitettu. Että joko se ei ole tuntunut miltään, se on niinku liian vähän, tai sitten se on vaan ollut jotenkin vääränlaista, että niinku vanhemmat ei osannut käsitellä poikaansa. Ja tässä on niinku joku semmoinen, koska jostainhan tämä juontaa kuitenkin tämä tämmöinen, niinku niin, ei se ole lemme, se on läheisyyden kaipuu, herranjestä, sellainen sanahan, tai lause, onko se sana vai lause, sana. Että niinku läheisyyden kaipuutta se kaipaa ennen kaikkea, ja se, siis sellaista just, tai niinku läheisyyttä se kaipaa. Et kyllä mä niinku. Ja sitten niin kuin just niin kuin Markokin siinä videolla, kun taisin striimi, se nähtiin, että se oli vähän niin kuin hämmentynyt. Se oli vähän semmoinen, että miten näin. Mutta sitten kuitenkin, kun silloin ne omat ongelmat omien lapsiensa kanssa, jotka sen lasten äiti on aiheuttanut nämä huostaanotot ja kaikki älyttömyydet, mitä Markoa kohtaan on siinä kohtaan tullut, niin kyllä se sitten vähän niin kuin sillä ei ehkä otti sitä niin kuin takaisin sitä, mitä häneltä on viety ne lapset. Ja kun me niinku romantisoitiin sitä siellä striimin chatissa aika paljon, että niinku siellä on nyt Upi löytänyt kaipaamansa isän ja isä on löytänyt, tai Marko on löytänyt sitten kaipaamansa pojan. Niinku, et siinä niinku ruvettiin tosiaan pitkälle romantisoimaan sitä ja huudettiin sitä, että Markon pitää nyt ehdottomasti adoptoida 20-vuotias Upi. Mutta en mä tiedä nyt meneekö se siihen, mutta siellä Suolahdella siinä Marko Repaisin taloyhtiössä olisi asunto kyllä, niin Marko voisi puhua ehkä siitä, että Upi muuttaisi sinne. Se olisi valmiiksi kalustettu. Upin ei tarvitsisi nähdä vaivaa juurikaan siinä muutos. Ei siinä tarvittaisi muuta kuin Upi sinne. Ja Markolta sitten kyllä siihen tulisi sit sitä vastuu semmoista, niin kun, että katsoisi kaverin perää. Mutta kun Marko olisi sitten se, joka pystyy siihen, niin kun, se olisi aivan mahtavaa. Ainakin joku tämmöinen väliaikainen, että saadaan niin kun, se rauhoittumaan. Ja se olisi niin mahtavaa. Suolahti on pieni paikka, siellä on jotain juttuja, se voi käydä siellä pyöräilemässä, elää normaalia elämää. Ei siellä tarvitse viinaksia juoda, ja Marko voi ottaa pari kaljaa Upin kanssa kyllä joskus iltaisin, miksei voisi. Että niin kuin, ei sen tarvitse tosiaankaan absoluutiksi rupea. Niin kuin ei ole Markokaan ruvennut, vaikka se nyt onkin niitä Jeesus-porukoita ja ei tykkää kännäilystä, mutta niin kuin, ei sekään absoluutisti ole. Niin tämmöisiä mielipiteitä mulla oli tosiaan niin kuin tästä Upista ja Markosta. Ja mähän olin niin kuin, kun puhutaan Markosta vähän vielä, niin, siis Marko Vanhasesta. Mä oikeastaan lopetin sen kanavan tilaamisen siinä kohtaa, kun se ilmoitti tulleensa uskoon. Ja se rupesi niitä Jeesus-juttuja ja lainauksia ja kaikkia älyttömyyksiä heittelee. Se meni överiksi, se meni sitten niinku ihan täysin niinku Arto Lauri-linjalle siinä, että niinku sekopäisyydessään, niin mä unskruppasin sen saman tein. Mutta niin tämän tapauksen jälkeen mä otin sen takaisin tilaukseen ihan just sen takia, että jos mä näkisin jotain yhteistä vielä näillä parilla YouTuben sankarilla. Se olisi todella hienoa, että Marko rupeisi niin kuin näkee ihan oikeasti vaivaa Upin kirjaimellisesti pelastamiseksi. Ja mä en nyt puhu missään uskonnollisessa mielessä. Mutta joo, hei, kertokaa mielipiteitä. Ja pyydän anteeksi, jos mä loukkasin jotain hökälettä siellä. Tai jos sinä olet hökäle, niin silloin minä en pyydä anteeksi. Mutta jos minä olen sinua turhaan haukkunut hökäleeksi, niin pyydän anteeksi. Näin. Täältä. Tähän.